Oscar Hotel Uniform 476. Tarkastuslistan läpikäynti. Päivätarkastus ohjeiden mukaan. Ohjaamon kunto, turvavyöt ja kuomun lukitus katsotaan myöhemmin. Polttoaineen määrä. Me tankattiin 14 litraa. Me laitetaan tästä EMS-mittaristo. Tosta noin pannaan master switch. Näin. Koneen sijainti, etusektori on vapaa. Ohjaustanko on pois. Pistetään toi noin polttoainehana, tarkistetaan kädellä auki. Ohjaussauva on vedettynä. Kaasu on pois, on pois. Päävirtas master switch pannaan päälle, on päällä. Sitten laitetaan muuten EFISkin tosta jo päälle. Sähköpumppuun pannaan fuel pumppiin päälle. Meillä on puolittain lämmin kone, niin ei ryppyä tarvita. Pannaan strobo. Tuota noin, katsotaan ja tarkistetaan, että siellä vilkkuu. Siellä vilkkuu. Magneetot päälle. Ryyppy ja vajakierros kaasuu. Potkurialue vapaa soiden. Vapaa vähän kierros kaasuu. Sitten käynnistellään. Jarru päällä. Noin, se jyrähti nätisti käyntiin. Öljyn paino on meillä ensimmäinen indikaattori. Siitä kaikki on ok tuolla noin. Öljyn lämpötila on nyt 39, eli ennen lentoon lähtöä niin pitää olla 55 astetta. Malmin liikenne on myös tarkoittanut asemat osuun 2.
laivat. Sirena oli jo. Transponder standby. Sammutus. Radiotransponder EFIS. Radio.